Poden synttäritreenit tosiaan. Onneksi olkoon. Joo. Paljon sä täytät? 29. Okei, Rautanen vuosiluku 84. Näin on. Ja sitten on Koski mukana kanssa ja sullakin yläkroppatreeni nyt. Kyllä, tänään otetaan maksimia ykköstä ja tänään sitten otetaan mahdollisesti muuta, että otetaan nyt ainakin tää alkuun tää maksimi ja lämmittelyt ja edetään treenit kerralla. Joo, maksimi ykköstä vanha liitto remmien mukaan ja palataan salille. No niin, keskivartalo tiukkana. Hyvä negatiivi. Yksi vielä! Yksi vielä! Noin, nyt ollaan Poden keittiössä ja mitäs siellä valmistuu? Siellä on jauhelihaa ja riisi on tulossa kanssa. Että No, treeni vedetty, niin alkaa olla nälkä. joo, energiaa tarvii. Kyllä joo, jauhelihaa tietenkin ja sitten on, mitäs tuolla? Riisiä. Riisiä, okei. Joo, ja sitten vähän vihannetta siihen kylkeen. Selvä. Saa vähän kuituja ja vitamiineja ja sen sellaista. Kyllä, kyllä. Sitten vaan suolaa kunnolla sinne jauhelihaan, niin ei tule niitä lihaskramppeja. Näin on, näin on. Se on ollut ihan hyvä treeni. Joo, pirun hyvä. All right. Tämmöstä meidän keittiössä on. Täällä on Ammattilaistyyliin löytyy vaaka ja joo, se pitää olla. toinenkin vaaka. Ihan hyvä. Täällä on kaikki näkkäilyt ja makaronit on ja riisit ja rasvainen ja maitoa ja näitä pitää olla ehdottomasti kaurahiutaleita. Totta kai. Jääkaapit on kananmunia ja Ratsataan jääkaappi. kananmunia on ja porkkaita, että me ei sitten niin vähän aikaa käyty Aika kaupassa. tyhjältä näyttää kyllä. Et tänään täytyy kyllä käydä täydentämässä vähän varastoa. Että Joo, kauppa menee kiinni. Varmaan mennyt. se menee 11. Tai teillä on semmonen homma täällä. Meillä on lähikauppa 15 asti auki, että vielähän tässä ehtii Niin. kaupassa käydä. Ja Kyllä, täällä on uskallan salata. rosinoita ja Joo, vähän sekin on vähän tyhjä, mutta joo, tilaa aina hyvästä. makaronia. Ei saisi olla sokeri. Mitä se on? Sokeri, ai. No ei se mitään. Kyllä sitäkin tarvii sitten kasvava mies. Joo, että tämmöstä. Okei, älä polta pohjaa sitä. Kohta syödään ja Jes. katsotaan monta pistettä saa Poden ateria. Saada ihan hyvä. Joo. Hyvä se. Okei, vielä on noin riisit kiehumassa, niin katsottaisiko me tässä välissä vaikka kaverin huonetta, että millainen huus on. Linnaan. Täällä on vähän hämärää. Vähän avaan noita ikkunaverhoja tosta. Näkee paremmin.
nyt tämmöstä ja joo, podauslehtiä on paljon. Pisti heti Vanhempia erityisesti. ensimmäisen silmään. Joo, 2006 vuodelta. Vanhemmat taitaa olla 98 vuodelta. Näitä mä keräilen ja luen ja sieltä ammennan tietoa, mitä myöskin käytännössä hyödynnän sitten. Että. Joo. Ja sitten on niinku ihan kirjapohjalta, niin täällä on Body for Life ja Uwe Rytterin kirjaa Tehokas kehorakennus. Se on mun se Rytterin kirja. Joo, se on Jonin kirja. Joo. Mutta se on mulla lainassa. Samanlainen maku löytyy, se on hyvä. Aha. Toi on aika uusi toi Sundelin kirja. Ihan Joo, hyvä. Joo. Tämän Arnoldin, tää on oikein raamattu. Se on varsinainen raamattu kyllä. Massaa, voimaa. Joo, Pauliina Taluksen elämäntapana. Haluatko lähettää Pauliinalle terveisiä? Terveiset Pauliinalle. Joo, Ehdottomasti, oli jos kiva, katsoo. kiva nähdä Joo. silloin. Sitten täällä on lihasten anatomia, miten liikkeet suoritetaan ja mihin kohtaan se käy. Erittäin hyvä. Ja sitten sokerina pohjalla niin supermassa. Ok. Ihan hyvä setti. Siinä on, Joo. sisäistää kaiken, niin on jo aika viisas. On. Et näillä mennään. Ja täällä on vaatekaappi. Täällä on kaikenlaista Siellä ei ole montaa pukua. Poseeraushousut löytyy. Siniset, jumalauta. Joo. Nää oli mulla silloin 2004 kisoissa. Joo, tärkeimmät ensin. Tossa on pokaali muuten. Joo, ihan hieno. Joo. Mitäs tässä tuolilla on? Tässä tuolilla. Siinä. Täällä on jotain ravinnesettiä. Onks nää mulle? Kyllä. No helvetti. Onneksi olkoon siinä. Kiitos. Sitten Täällä on jotain. siinä on jaksat painaa No varmaan jaksa jo. salilla. Siis Joo. pysyt terveenä. Diet Cups. Vähän hikoilee sitten salilla enemmän. Joo. Sitten tässä on mun viihde-elektroniikkakeskus. Täällä on Joo. stereota, vinylisoitinta, CD-soitinta. Joo, 10 sekuntia. Mitä? 10 sekuntia. Tietokone. Okei. Missä mä pyörin Ja kitara aina löytyy. Mutta Joo. palataan. Yes. Okei. Okei. Nyt ollaan taas keittiössä. Saatu ruokaa nenä eteen. Tiedä miten kokkiohjelmassa pärjäisi, mutta mun mielestä on ihan hyvää. Mitä mieltä sä oot omista tekosista? Joo, vaikka itse asiassa sanoinkin, niin hyvä on. Kyllä, perussafkaa. Et valkoista riisiä treenin jälkeen imeytyy vähän nopeammin. Ja vähän salaattia ja sitten lihaa. Ja suolaa laitettu, niin ei tule lihaskrampeja. Niin Näin on. ei polttanut riisejä pohjaa. Enkä jauha lihaa. Poltat sä yleensä? En. Okei. En. Joo. Oikein vastaus. Ei mitään, me aletaan tässä syömään ja otetaan iisisti ja vietetään iltaa. Ei mitään. Ei tullut paljon musklen porukkaa, niin me ei varmaan lähetetä terveisiä kellekään tällä kertaa, koska No ei. kukaan ei tullut. Niin. Joo. Ei lähde, sori. Ei edes Dedulle lähde nyt terveisiä. Joo. Ei sille nyt voi mitään. Joo. Morjes.